itsenäinen Suomi tulee 75 vuoden ikään. Se, että saamme tänä päivänä elää itsenäisessä maassa, on pitkälti sotiemme veteraanien ansiota. Erityisesti ansioituneita sotilaita ylipäällikkö Mannerheim nimitti Mannerheim-ristin ritareiksi. Ritareiksi nimitettiin kaikkiaan 191 sotilasta, joista 4 kahteen kertaan. Ritareista oli kotoisin kaiken kaikkiaan 5 Parikkalasta. Leo Kojo, Paavo Paajanen, Eino Kiiveri, Heikki Kärpänen ja Mikko Anttonen. Heistä olemme tänään saaneet tänne vieraaksemme Leo Kojon, joka istuu tässä keskellä, Paavo Paajasen täällä näin ja Mikko Anttosen täällä näin. Heikki Kärpänen on jo maallisen vaelluksensa päättänyt ja Eino Kiiveri ei terveydellisistä syistä ole päässyt tähän mukaan. Häntä käymme sitten jututtamassa hänen nykyisessä olinpaikassaan Puunkahden kuntoutuslaitoksella. Selallessani tätä kenraali Aidon toimittamaa matrikkelia panin merkille, että mistään muualta paikkakunnalta ei ole nimitetty niin monta ritaria kuin Parikkalasta. Ja tämä olisi yksi sellainen keskustelun ja kysymyksen aihe, että mistä hän mahtaa johtua, että Parikkalasta on kaiken kaikkiaan 5 ritaria. Onko Parikkalan miehet tavallista urhoollisempia ollut? Mitä mieltä Mikko Anttonen? No sanoisin tähän, että emme sano sitä, että oltiin urhoollisia, mutta me oltiin isänmaallisia. Ja kun mustat pilvet tuonne rajalle rupesi kerääntymään, niin selvisi, että tämän sukupolven, mihin miekin kuulun, sen oli tartuttava tapparaan. Ja oli taisteltava. Näytti selvältä, että oli taisteltava. Ei toivottu sotaa. Seurattiin niitä uutisia ja niitä neuvotteluja, mitä Moskovassa Paasikivi ja neuvottelijat kävivät. Ne oli hyvin tärkeitä silloin 1939 ne uutiset. Mutta kuitenkin selvillä oli, että sieltä ei mitään myönnytyksiä tule ja uhka näytti semmoiselta, että ne pilvet, mitä sinne kokoontui tuonne rajantaan, niin ne tuntui niin uhkaavalta, että kyllä me joudutaan asekädessä puolustamaan tätä maata. Ja niinhän se kävi silloin marraskuun viimeisenä päivänä, että ne Mailinan laukaukset siellä Kannaksella kuulemma ammuttiin, emme ole siellä, mutta ei me sotilaat uskottu silloin niitä, mutta sota syttyi. Ja eräänä aamuna silloin, seuraavana aamuna me oli rykmentissä taistelulähettinä, KTR 12 taistelulähettinä ja rykmentin komentaja tapasi vartiopaikalla minut ja Saarelta Kuikan Väinö oli toinen, joka oltiin kaksoisvartiossa siellä esikunnan lähellä. Eversti Pallevuori antoi kättä meille siellä. Harvemminhan sitten kättä antoi, mutta hän tahtoi jollain tavalla ilmaista ja tuli niin kuin lähelle sotilasta, vartiomiestä ja sanoi, pojat, nyt sota on alkanut. Kyllä me jo tiedettiin, että siellä sota on alkanut. Hän komentaja mainitsi vielä, että sota on alkanut. Ja siitä alkoi minun talvisota ja ehkä niin monen muunkin sota. Eihän se merkinnyt sitä, että me parikkalaiset olisi kovin paljon kummempia kuin minkään muunkaan pitäjän pojat. Kyllä tämä oli yleinen käsitys Suomessa kaikkialla. Ehkä siihen vaikutti sekin, että Parikkalassa koettiin se, että oma koti ja omat maat on välittömässä vaaravyöhykkeessä, kun niin lähellä itärajaa asuu. No näinpä se tietenkin oli ja varsinkin itse, kun olin varusmiehenä varusmiespalvelusta suorittamassa parhaillaan, niin se oli luonnollinen asia, että on nyt oma vuoro tehdä tämä velvollisuus, minkä laki määrä. Vaikka se oli kyllä vielä sillä kertaa, raja oli etäinen Parikkalan miehille, mutta se oli aivan toista kuin mitä nyt jatkosotassa sitten lähdettiin jo kotiraunioilta. Se oli ihan toisenlainen tunne oli vaikka sitä, mutta silloin oli tunne, että tämän yhteisen isänmaan, yhteisen Suomen edestä meidän on puolustettava nyt tätä rakasta Suomea.
Aivan. No, tuo talvisodan henki on ilman muuta semmoinen, joka on niin kuin koettu hyvinkin koko kansan hengeksi ja ehkä se jatkosodassa sitten oli jo vähän toisenlainen, kun raja oli tuossa välittömässä läheisyydessä. Tuosta merkin historiasta olisi mielenkiintoista jotain kuulla. Siihen on tämän vapauden, mitallinen vapauden ristin niin kuin sen pohjalle laitettu. Ehkä tuo Leo voisi tuosta kertoa niistä muutoksista, mitä tuohon vapauden mitaliin, vapauden ristiin, joka niin kuin vapaasodan aikana oli kehitelty, niin tehtiin sitten Mannerheim-ristin osalta. En tiedä, tuskin olen oikea henkilö tästä paljon sanomaan. En tunne heraldiikkaa. Tämä oli itsellenikin yllätys ja vieraan tuntuinen ja painavahan se on vähän kantaa vieläkin. En ole tutkinut noita syitä syviä, mistä mikin juontuu, mutta tietynlainen kunnioitus kuitenkin noita kohtaan on, kun on aikanaan nähnyt, millä perusteella niitä on jaettu. Joo, minä kyllä tarkoitin lähinnä näitä myöntämisperusteita verrattuna vapauden ristiin, joka ilmeisesti perustuu enemmän saavutettuun sotilasarvoon. Aivan niin. No, tämän verran minäkin tästä historiasta tiedän, että Mannerheim-risti perustettiin juuri sitä varten, että siinä ei ole mitään henkilöryhmää eikä arvorajoituksia sen saajilla. Ainoa peruste on ne arvostukset, mitkä asianomainen on tehtävässään maata puolustaessaan osoittanut, kuuluipaan sitten miehistöön, alipäällystöön tai johtajistoon keskitasolla tai ylimmässä vastuussa oleviin. Ristin voi saada Mannerheim-ristin nimenomaan mistään näistä saajan asemasta tai tehtävästä riippumatta. Ainoana perusteena, jos asianomaisen ansiot arvioitiin sen arvoiseksi. Joo, no nyt sodan aikana tähän Mannerheim-ristin jakoperusteisiin tehtiin vielä lisäys, jossa muutos, jossa määrättiin tai asetuksella säädettiin, että siihen liittyy myöskin rahapalkinto. Te ilmeisesti kaikki olette saaneet ennen tätä asetusta tämän Mannerheim-ristin. Tuliko tämä rahapalkinto taannehtivasti sitten niillekin, jotka olivat saaneet ennen tätä, kun tämä on vuodelta 1943 tämä asetus, silloin rahapalkinto luvattiin antaa? Kyllä, se ainakin taannehtivasti siinä mielessä on saanut, koska itse sain ristin elokuussa 1942 ja tuo rahaosuus siihen sitten tämän jälkeen myöskin minulle tuli. Mutta enpä usko, että tuon rahan vuoksi kukaan olisi lähtenyt liikkeelle. Kyllä siinä mielessä pitää paikkansa sen laulun sanat, että itsemme vuoksi taistoon emme käy. Niin, ei varmaan sitä tuo raha motivoinut ketään näitä sankaritekoja tekemään, mutta kuitenkin tämmöinen katsottiin asialliseksi. Ilmeisesti. Isosta joukosta kuitenkaan ollut kysymys ja valtion taloudelle se ei niin kovin suurta roolia tehnyt. Minkälainen merkitys muuten tuolloisella 50 000 markalla oli minkälainen raha se oli siihen aikaan? Niin, miltä se tuntuu. Oliko sillä jo taloudellista merkitystä? Se on aika hyvä merkitys, jos on heti silloin, kun Saipalon käyttöön, mutta pari vuotta kun piti pankissa, niin se ei ole oikein suurta merkitystä. Tämä aika heitti. Niin inflaatio hoiti sen. Inflaatio hoiti sen. Etkä tehnyt niin kuin joku teki, että maksoi opintovelkansa pois. Joo. Ja meillä konkretisoitu esimerkiksi niin, että joskus isän rakentama atuka oli jo aika rappeutunut ja juuri tällä summalla saatiin niin sanottu peruskorjaus aikaan yhteiseen kotipesään ja näin sitten nekin 3 veljeä, jotka olivat mukana, niin pääsivät siitä osalliseksi näin välillisesti, koska käytettiin se raha tuon yhteisen kotipesän kunnostukseen ja
rakentamiseen. Ja se riitti siihen, siitä voi arvella mitä tuommoisen maalaistalon peruskorjaus tänä päivänä maksaa, niin niitä voi rinnastaa suunnilleen sen arvon. No, niin, Mikolla varmaan ei ollut vaikeuksia myöskään käyttää, kun hän kertoi, että hän palasi kotinsa raunioille. Minulla tuo ristin saaminen tuli melkein yllätyksenä, sillä minä sain ristini vasta, kun tämä sota loppui, jatkosotakin loppui. Ja minulla jatkosotan alussa oli kotiini palannut, että siinä mielessä minulle oli hyvin tarpeen tuo 50 000. Sen arvo oli sillä kertaa, sillä sai ainakin 2 hyvää lehmää, jos verrataan tuota. Siis 25 000 markkaa lehmä, ehkä huonompia sai 3. Ja se oli minulle hyvin tarpeen. Tässä on meillä kuva, kun me ollaan kotiini raunioilla. Siellä on takapuolella kirjoituskin tuosta, että omaiset seisoo siinä. Niin, koti palannut sodassa, omaiset seisovat suremassa palannutta kotia. Historiallinen kuva. Joo, että siinä siihen sen kotin rakentaminen oli silloin jo sodan aikana, 1941 talvella, joka oli ankara talvi silloin tammikuussa. Mentiin asumaan, minäkin olin lomalla silloin. Saaren pitäjästä oli ostettu vanha tupa ja sen isä sinne talkoovoimin sai sinne Ryhäluotoon ja siellä 2 kirvesmiestä teki talon siitä ja sitten pääsi omaiset asumaan. Minäkin olin lomalla. Ja se rakennus on nytkin siellä perusrunkona vielä. Siihen tuli se raha ihan oikein. Se tuli oikeaan aikaan kyllä, mutta tuosta ristin saamisesta ja rahan saamisesta, niin minulla ei ollut harmaata aavistusta sota-aikana. Kyllä minä tiesin, että ne Mannerheim ristiritarit saavat 50 000 palkkion. Ja minä olin lähtenyt jo sotasta siviiliin ja sota loppui ajatuksella. Ja sitten oli Savonlinnassa käymässä marraskuun alkupäivinä, marraskuun 21. päivä, minulle on myönnetty tuo risti 44 ja minä tulin kotiin ja niin onnittelevat siellä siskon perhe oli evakkona ja onnittelevat, että radiossa luettiin, silloin oli se ruuhkautunut semmoinen suurempi 20-30 ristin saajaa yhtä aikaa, jotka luettiin sitten radiossa. Että sota oli loppunut jo. Että se tuli vähän niin kuin yllätyksenä. En missään tapauksessa sota-aikana sitä voin ajatella, että minulla mitään ansioita ollut. Olin yksittäinen taistelija, vaan tein sen mitä piti. Ja mihin joutuin, niin siellä olin ja henki säilyi. Joo, nyt tuossa sopivasti päästiin noihin tehtäviin, mistä tuo ritarimerkki on myönnetty. Tässä matrikkelissa, jonka kenraali Airo on joskus koonnut, on hyvin suppeakin tarina noista myöntämisperusteista. Mutta olisi ihan kiintoisaa kuulla jotakin yksityiskohtia. Varmasti tuo tarina on niin pitkä ja monetkin on tuon ritarimerkin ansainneet niin pitkän aikaisella ansiokkaalla toiminnalla, että se ei niinku kaikkia niistä tietysti ehdi kertaa, mutta täällä on hyvin tämmöinen lyhyt maininta on aina tuosta perusteista. Alun perin Airon tarkoituksena oli ilmeisesti koota kaikki tiedot, mitä perusyksiköstä oli lähetetty, mutta se olisi paisunut kuulemma niin isoksi tuo matrikkeli, että nyt siinä on vaan sen mitä ylipäällikkö on niin kuin hyväksynyt perusteiksi ja hyvin lyhyt kertomus tuossa kirjassa tuosta ritarimerkin myöntämisperusteesta. Olisiko tuossa nyt tosiaan paikallaan joku semmoinen omakohtainen kokemus siitä sodan ajasta ja mitä siellä on tullut tehtyä? Tämähän me voimme lukea kaikki. Niin, mitä matrikkelissa on. Täällä on
Liittyyhän siihen varmasti jotain muitakin muistoja. Paavo Paajasesta muun muassa muutama yksityiskohta mainittu, että on rovakkana konepistoolimiehenä pelastanut yksikön päällikön useammankin kerran nopealla reagoinnillaan. Täällä on hyvin lyhyesti kyllä mainittu nämä ansiot. Täällä on vaan lopussa sitten kuitettu, että lukemattomina muina kertoina on alikärsatty paineen oman tehtävänsä ulkopuolella täten esimerkillään kannustanut toisia erinomaisiin saavutuksiin. Nämä sotilasarvot ovat sen aikaisia tässä matrikkelissä, mitä sodan aikana silloin kun merkki on myönnetty oli. Olisiko Paavolla joku semmoinen konkreettinen ensimmäinen tapahtuma kertomus? Niin kuin tämä ristisaamiseen, niin Auntion valtauksen aikana. Ja kun ihminen on lähdin jo utelias, niin meni se kärkijoukkue ties. Silloin me pattelipäällikkö oli perästä ja meni noin 10 metriä. Niin huomasin, kun yksi oksa liikkesi, niin silloin minulla konepistoli, niin se leikkasi sen joukon niin poikki tuosta kerran. Niin kun painokesto tulee, kun nykäsin, niin ja se kahdekka jäi siihen ja joukko, jos siellä takana pääsi pikakiväärin myös ampumaan sinne, niin meitä ei väliin monta jäänyt jäljelle sinne. Ja mä oikein näkisin, että ei yhtään puskettu. Se oli siinä oikein ensimmäinen semmoinen tapaus, mistä niin läksi juontamaan. Ja toinen oli syvärillä siitä. Semmoinen. Mentiin ylläkkäin, kun humua kovasti ja päätti, että syväriin nähdään, minkälainen virta se on, kun siinä paljon puhuttiin. Ja mennä touhutti siellä ja meni naapurin tuo Iskatykki oli varattu se pataljon alla tiellä sakkiin siinä ja varattu, että se rupeaa siinä niin töihin, mutta se kerkesi käymään niin huonosti, niin yhtä laukaistaan, mutta niin kun näin tilanteen, niin me sitten seisovilta vähän aikaa kujahti, niin miehet oli heti 2 puolta siinä ja ei siinä sen suurempaa rehinää siitä ollut se huomiokyky, kun kiintyin näin ympärille, niin minä avasin sen heti, että silloin kaverit tiesi, mistä mulla on kysymys. Se meni ihan yksipuoliseksi seurusteluksi. Meni ihan yksipuoliseksi seurusteluksi. Sitten muita tapahtumia, sattui semmoisia pieniä, sitä sun tätä sitten. Antaa toisiin nyt jatkaa. No niin, tässä on Paavon kohdalla niin semmoinen erittäin nopea reagointikyky, niin kuin varmasti kaikilla oli tärkeä, mutta hänellä erikoisen hyvä ollut tämmöinen reagointikyky ja nopea huomiokyky, joka pelasti sekä oman että mun porukan hengen. Ja sitten näissä ylipäällikön perusteissa on vielä tämä esimerkki, jonka esimiesasemassa olevat on antaa muille niin hyvin tärkeänä pontsina piirteistä. No niin, Paavo antoi puheenvuoron muille. Kysyttäisikö sitten Kojonleolta? Täällä on Leon yhtenä semmoisena huomattavana urotekona mainittu tämä Korsukylän tuhoaminen. 25 vihollisen korsua. Taistelulähetin konepistolla pitäisi viholliset matalalla. Voitko sinä tästä tapahtumasta tai jostain muusta vähän yksityiskohtaisemmin valottaa tätä tapahtumaa? En tiedä osaako millä tavalla valjista. Minun mielestäni siinä on vähän liioittelun makua. Tuossa ei oikein mielellään usko itsekään sitä. Liehän siinä jotain siteeksi tottakin, kun noin on kirjoitettu. Sen sijaan tuohon mielellään jatkaisin tuohon Paavon tarinaan, kuinka tärkeää on tietyissä tilanteissa aloitteen saaminen omiin käsiin. Siitä juuri riippuu, onnistuuko korsun tuhoaminen tai muu. Ja eräs esimerkki sellainen, jota en tiedä, oliko sitä aikaisemmin tai sen jälkeenkään kukaan toiset käyttänyt, mutta kun hyökkäysvaiheen aikana esimerkiksi joukkueeni ja joukkoista oli määrätty kärkiryhmä tien suunnassa pyörille edeten noin jatkamaan hyökkäystä, niin katsoin, että
tulivalmius pitää olla parempi kuin tähän asti. Ja se Emma, joka ryhmälle kuului, niin sattui sillä kertaa olemaan omassa käytössäni ja sidoin sen polkupyörän sarvikkoon sen piipun kiinni ja pyörällä lähdettiin ajamaan niin, että täysi lipas Emmaan päälle ja oikea käsi liipaisimella aseen kaulalla ja vasemmalla käsellä ohjattiin pyörää. Ja ensimmäiset sarjat ammuttiin ajosta ja vihollisen viivytyspartio niin kyllä häipyi äkkiä tieltä pois ja sillä kertaa ei käynyt niin kuin eräänä päivänä kävi, että kokonainen kärkiryhmä ajoi vihollisen syliin ja yhtään ei tullut takaisin. Yksi mies taisi tulla haavoittuneena sitten sodan jälkeen, joka haavoituttuaan niin sitten oli pelastunut ja jäänyt henkiin. Tällainen esimerkki poikkeuksellisesta aseen käytöstä pyörällä liikuttaessa. En tiedä, onko sitä rauhan aikana harjoiteltu missään. Sinä, Ville, joka olit pitkään sotilasuralla rauhan aikana sellaisen tärkeän laitoksen kuin rajakoulun johtajana, tuliko siellä esille tämmöisiä poikkeuksellisia aseenkäytön mahdollisuuksia? Nämä nykyaikaiset aseet mahdollistaa sen nopean tulenavauksen. Rynnäkkökivääri on siinä suhteessa aivan verraton vehe. Mutta pyörällä ajaessa niin Kyllä se voi olla tässä kainalossa täysin käyttövalmiina ja se aloittaa heti tulenavauksen. Mutta minä olisin palannut vielä siihen korsuhommaan. Tuo lukumäärä on nimittäin aika iso, 25 korsua. Aivan niin. Ja jos ne oli vissiin puolen joukkueen korsuja. Että jos joku haluaa niin kuin matematiikkaa harrastaa, niin... Niin aivan. Minä olen aina liioitellut, jos minulta olisi tuohon pyydetty allekirjoitusta tuohon tekstiin, niin en minä olisi sitä lähtenyt allekirjoittamaan. Minä pidän sitä enemmän sen joukon ansiona kuin henkilökohtaisesti omana ansiona. En tiedä, oliko sitten minulla sen joukon suoritukseen mitä osuutta, missä määrin sitä olen väärä mies arvioimaan, mutta ne, jotka ovat esityksen tehneet... Esimiehet ovat pitäneet huoli siitä. Niin, kyllä niillä esimiehilläkin oli joskus, ilmeisesti sodan aikaankin saattoi jossain tilanteessa olla joka taipumuksia vähän liioittelua, niin kuin meillä jokaisella. Joo. No siinä kuitenkin on 25 korsua, vaikka niitä olipa niitä enemmän tai vähemmän, niin siinä on oltava jo painoa noista kasapanoksistakin niin melkoinen määrä vyöllä, että sen jaksaa kantaa. Ja tietysti se, niin kuin olet monesti sanonut tässä, kun on keskusteltu, että se perustuu siihen joukon erittäin hyvään yhteistyöhön, että se tulituki on tosiaan hyvä ja muuta. Ja yhteistoiminta täytyy pelata, sitä ei tee yksi mies eikä kaksi miestä, mutta noin tuollaisen tekstin muodon se on joskus saanut ja siinä säilyy ja minä olen myöskin oman kommenttini siihen lisännyt. Pakko luottaa niihin kavereihin, että ne tulituki on paikalla. Niin, olisiko Villellä jotakin? Kyllä, minusta minä olen pikakivääriä, eli Emma silloin asevelvollisuusaikana kantanut paljonkin ja oli sodan käyneet miehet kaikki kouluttajina, mutta en kertaakaan ei ollut tuommoista temppua ei kyllä. Mutta se toimii erittäin hyvin ja onnistuu vielä vaikka tänä päivänä, jos halutaan niin nähdä kuinka se tapahtuu, niin se on aivan hyvin, jos sen verran on polku-uraa ja niin kuin tämäkin tapahtui Kannaksen suunnassa hyökätessä päätien suunnassa edettiin ja kärkipartiolle oli muun muassa tämän rajakomppanian kärkipartiolle niin ylle kävi näin, että se meni kokonaan tappiona eikä siinä vielä voitettu paljon mitään muuta kuin menetettiin yksi ryhmä. Ja sen jälkeen kyllä hyvin paljon varovammin sitten pyörillä suoraan päin vihollista niin kiirehdittiin, vaan maltettiin koukata. Se tuli kalliiksi ne rohkeat temput monta kertaa. Aseteknologia on mennyt niin paljon eteenpäin, että tämä Emma, joka ei ole siis Leon vaimo, vaan se on pikakivääri, niin se oli niin paljon painava, että sen käsittely tällä tavalla niin kuin tämän nykyaikaisen rynnäkkökiväärin, niin se ei ollut pyörällä ajaessa mahdollista. Mutta sen sijaan pyörän tangolle
putki sitoen Joo. repun hihnalla kiinni. Se on ollut hyvä idea. Ja perää tähän lonkalle, erittäin tukeva ja hyvä ote. Se on vielä suunnattavissa siinä oikein ja suihkusta. Aina näkee mihin se menee. Kyllä, kyllä. Ja ensimmäinen levy uppoaa ja sitten heitettiin tien sivuun nurinniskon ja jatkettiin juosten ja jalkaisin pyörät ja jättäen siihen ja taas kohta sitten toinen joukkue takaa tuli ja jatkoi. Niin on se ihan eri asia avata siitä tulikuusompaa se tuolta selästä, jossa Kyllä. se kuljetusasennossa on. Siinä kerkiää kuolla jo monta miestä ennen kuin se on sieltä saatu. Ja sitten se oli myöskin sellainen, että kun se lähti, rekyli nosti sen näin, niin silloin kun se on sidottu, niin kuin Leo kertoi, niin se todella oli suunnattavissa helposti se rekylikään. Ei vienyt sitä luotisuihkua niin tuonne taivaan tuuliin. Oliko sulle tähän? Tuohon Emma-juttu kyllä kommentoin, että se oli hyvin häiriövapaa konetuliase. Just tämä venäläinen Emma, pikakivääri. Se oli semmoinen, siinä oli semmoinen patruunoilla semmoinen kiekko ja se sylki siitä, että siinä häiriöitä tapahtui hyvin vähän. Sen verran mulla oli kokemusta siis sen käyttämisestä ja vaikka se ei kuulunut minun ryhmän asetukseen. Se oli vaan tehty niin paljon väljennys, kun ne Lahti Salorannut pikakivääri. Joo, ne tahtoi mennä lukkoon. Joo, ne tahtoi mennä Sai olla vähän hiekkaa ja vähän lunta ja aina pelasi. Aina pelasi. Se on niin kuin hyvä vaimokonsepti. Hyvin se toimi. Venäläinen konepistoolikin, sekin myöskin oli rakenteeltaan hyvin paljon väljempi kuin suomalainen. Suomalainen konepistooli oli hyvä ja tarkka ase, mutta se oli huomattavasti painavampi ja sitä piti pitää puhtaana välillä, ettei se hirttänyt kiinni. Ja varsinkin pakkasella niin piti olla se hyvässä kunnossa toimijaksi. Ja kyllä venäläinen kivääri oli taas, se automaattikivääri oli huono sen lukon toiminta. Ne oli epävarmempia. Pystykorva oli hyvä, sekään ei ole koira, vaan se on kivääri. Joo. Niin haukkuu omalla tavallaan. Niin, omalla tavallaan haukahtelee vaan. Venäläisen konepistoolin pätevyyttä joutui kokeilemaan joskus sellaisessa tilanteessa, kun kesken hyökkäyksen patruunat oli kaikki lippaat tyhjät ja tapasi taistelunsa päättäneen naapurin poteron reunalla konepistoolin ja 3 täyttä lipasta, niin se antoi mahdollisuuden jatkaa ja todeta, että hyvin se leikkasi sen naapurin konepistooli myöskin. Ja sekin tilanne selvisi ja puolen tusinaa venäläisen joukon hyökkäyskärjestä jäi vangiksi. Juuri samana päivänä, jolloin pataljonan komentaja majuri Olli Korhonen, myöhemmin kenraaliluutantti, edellisenä vuonna edesmennyt matkansa päähän päässyt kunnioitettu esimies, oli juuri jäänyt sinä päivänä venäläisten vangiksi. Joka oli Suomen armeijan korkein upseeri, joka jäi vangiksi. Majurimies. Ja venäläisten kertoman mukaan tyhmin, koska ei tiedä paljon mitään kertoa heille suomalaisesta taktiikasta. No Tästä tapahtumasta. Mä jaloin juosta kuulemma kartoa sitten niiden venäläisten pitäjien edessä. Tästä tapahtumasta on Leuko jo tässä ylipäällikön maininnassakin, että hän otti viholliselta saaliksi konepistoolin ja puoliautomaattikivääri jatkoi tulitusta kaikesta huolimatta vuoroperään kummallakin aseella. Ja tarkalla tulella hän kaatoi 30 vihollista, jolloin vastaisku tyrehtyi ja Kojon avuksi ehti lisää miehiä. Tämä on kyllä mainittu tässä myöskin ritarimerkin jakoperusteissa. Tämä on ihan eri tapaus. Ai jaa, se on vielä tämä minun kertomani tapaus oli vuonna 1944 ja tämä tapaus taas oli 1942 vuoden alussa. Silloin kun venäläisten hyökkäys onnistuttiin torjumaan Keskisyvärillä, jolloin tämä suomalaisten joukkojen päähuoltotie Syvärin kannaksella oli jo venäläisten katkaisema hetkessä, ja jolloin parin viikon taistelut olivat noin varsin ankaria ainakin sen rajapataljon osalta, johon kuuluin, ja sitten taistelun tuloksena
saavutettiin ne asemat, jotka suomalaisilla joukoilla oli tuon taisteluvaiheen alkaessa. Joo, no joka tapauksessa molemmissa tapauksissa on niin kuin naapurin arsenaalia käytetty tehokkaasti hyödyksi. Tässä mainitaan sekä konepistooli, venäläinen konepistooli, että tuo puoliautomaattikivääri. Ja sitten nyt tässä Mikko Anttosen jotain kertoa. Täällä on Mikko Anttonen on erikoistunut konekivääriryhmän johtajana. Sitten on myöskin puolijoukkueen ja joukkueen johtajatehtävissä ollut ja asemasotavaiheen aikana kunnostautui erikoisesti tarkka-ampujana. Muutamien tarkka-ampujien näistä urteista on oikein tilastoja, niin kuin Simo Häyhältä. Onko Mikko Anttosella loviaseen perässä aina saavutetusta osumista, tuliko tarkka-ampujana ollessa laskettua varmat? Edessä vastasin tuohon alkuperään, että talvisodan aikana toiminut konekivääriryhmän johtajana, se on virheellisesti siinä ihan laitettu. Me olin KTR-tykistö rykkymentin esikunnan taistelulähe. Niin täällä on kyllä, että hyökkäysvaihan aikana toimi erinomaisella tavalla konekivääriryhmän johtajana. No sit pitää paikkansa. Hyökkäysvaiheen aikana kyllä toimin konekivääriryhmän johtajana. Ja ensimmäiset korsut, mitkä vallattiin tuossa Tyrjällä Koivalkomon talon kohdalla tuossa Syvä-Aron rautatiestä vähän tänne Tyrjälle päin, ja ne saatiin ilman ampumatta. Oltiin yhtenä yönä, ylitettiin rajaa, jouduttiin korsualueelle. Siinä Koivalkomon talon maasto palo, sammutettiin ensin, ettei se palo lähtisi riiheen asti, saatiin sammumaan ja sitten jouduttiin korsualueelle. Siinä oli 3 korsua ja meitä oli konekivääriryhmä, vaan siinä oli jalkaväkiryhmäkin, mutta se jollain tavalla oli estetty taistelusta, se eksyi meistä vähän toiseen kohtaan. Ja minä jäin 3 ryhmää, 3 osaa vielä konekivääriryhmän, ja minulla oli semmoiset 2 poikaa Parikkalasta, tämä Arvi Laukkanen ja tämä, tunnetkin sen varmaan. Joo, Arvi on vähän sukua. Joo, ja sitten tämä Veikko Härkönen, ja ne ei olleet päivääkään olleet vielä armeijassa, ja ne tulikin sinne, kun velimiehet oli minulla ryhmässä, ne tuli sinne veljien luo, ja minä otin ne ryhmään. Ne pyrkiä, mietin, ja miten? Vapaaehtoisia. Vapaaehtoisia. Joo. Minulla lähtekee kyllä myö pärjätä. Ja minä otin ne pojat mukaan ja minä läksin sitten korsualueelle. Ja me päästiin ihan ampumaan auko eteen, mutta meillä ei ollut kiväärit vaan ja minä suunnittelin, tai minä heidän kanssa suunnittelin mitään. Minä vähän arvelin, että jos niitä pelottaa. Jotta miten tässä nyt toimitaan, me kun vähän aikaa kauhotaan ja vuotetaan, että mikä nyt olisi tilanne tuossa, niin yhtäkkiä käy ruskiin nousemaan. Me oltiin lähellä korsuaukkoa. Niin täältä nousuu kissa. Tämmöinen juttu. Ja rykiminen kuuluu, mutta tässä vaiheessa pääsi ne karkuut, me ei tarvita ampua ollenkaan. Se oli ensimmäinen valtaus, oli ihan laukaukseton, kun saatiin ensimmäinen. No veretön. Se oli veretön sota. Ei kaatunut vihollisia eikä kaatunut meille. No siitä jatkui sitten Sorjoon ja Tyrjälle eteenpäin. Sitten tuli verta ja verisiä kahakoita ja vaikka mitä. Me vallattiin kyllä vihollisen kalustoon, mutta minulla ei ole tuommoista lukua, että minä olisin vallannut sen ja sen konekiväärin. Ne jäi aina asemiin ne aseet, mikä pesäke vallattiin. Meillä oli oma kalusto ja myös sitten siitä hoidettiin. Ensimmäinen, mikä oli tiukempi paikka, oli Sinkkosenmäen valtaus tuossa Tyrjällä lähellä Sorjoja. Siinä ensimmäisen kerran jouduttiin ryntäämään vihollisen korvien katolle. Ja siinä kaatui meikäläisiä, se oli osasto Petäjä, joka oli sitten niin nimellisesti sen yksikön vetäjä, ja siinä oli konekivääriryhmiä meitä 2 ja sitten oli jalkaväkiryhmiä 2, semmoinen vahvistettu joukko. Ja siinä tapahtui sille, että mentiin korsujen katolle. Minut oli edessä määrätty
tulikantaa. Mutta enhän minä pysynyt siinä tulikannassa kiväärin kanssa, kun minä näin toiselleksi mieleksi ja. Hetkinen, sanopas vielä mitä se tulikanta tarkoittaa, että jos tätä... Tulikanta tarkoittaa sitä, että jos konekivääri me laitetaan tähän ja täällä on iskuporukka täällä, niin se konekivääri antaa niin kuin tulitukea. Mutta meidän ei tarvitse antaa sitä, ja enkä minä vuottanut sitä, niin että minä yhdyn siihen mukaan, siihen sammaa leikkiin. Ja korsujen katolle päästiin. Siinä kyllä siitä iskuryhmästä kerkesi 2 meikäläistä kaatua. Ne oli ensimmäiset kaatuneet, jotka tästä osastopetäjästä kaatui. Mutta sitten me kaikki päästiin sinne korsujen katolle ja sieltä kuului yhtäkkiä semmoinen ryssäläinen komentoääni, että nyt lähdetään. Ja niitä parvi pärähti sinne syväorroon päin pitkin. Siinä oli peltosarrakkeita. Ja no, meillä alkoi tietysti hurja tuli takaa jo siinä. Ja siinä tuli enistä semmoinen verinen taistelu viholliselle kiinni, joskin meikäläisiä 2 kaatui siinä rynnätessä. Ja siinä, mutta se ei kestänyt pitkään, ei se ollut korkeintaan semmoinen varttitunti se. Se oli hyökkäysvaihe. Se oli hyökkäys, se oli niitä ensimmäisiä. Entä se tarkka-ampuja homma, niin oliko se sulla sitten niin kuin harrastuksena? Silloin kun tuli tämä asemasota tai minä en varsinaisesti ollut tarkka-ampuja. Mutta siitä oli tuolla asemasotan aikana Kannaksella oli semmoinen kuin Mäntykukkula, sen niminen tukikohta. Ja siinä oli venäläinen kuulovartio, tuli aina yöllä hyvin lähelle. Ja siihen yritettiin tehdä partio iskujakkiin. Luutattiin Mutikaisen kanssa kerran, yritin 2 tehdä, mutta meidät saatiin tuli konekivääri tulee alle jo siinä piikkilankaesteellä, kun raskottiin piikkilankaesteellä, että meidän piti olla loppuun. Minä arvin, että kyllä noita nyt täytyy silmällä pitää, ja sitten kun minulla oli kiikari, niin minä sitten kiikarilla kahoin aina hämärässä kiikari näyttää, mutta ei näytä sateessa. Ja minä panin merkille, että nyt ne on noin lähellä, ja kiikari näyttää lähellä tuossa se oli, minä laitoin konekiväärin siihen päiväaikaan siihen pisteeseen kohi vivut kiinni ja sitten kun oli hämärä aina, niin sitten ammuttiin. Jaha, se olikin sellaista tarkkaa? Se oli sellaista tarkkaa ammuntaa. Kyllä siellä nyt joku sattui muutenkin kivärillekin, mutta tästä tämä on tarkka ampuja, että minulla ei ole lukuja. Joo. No se kun konekivärillä tehdään, niin silloin se lukuja verkkaaminen on vähän heikkoa. Joo, tämä on tämmöistä. Kyllä semmoisia yksittäisiä kaksintaisteluja on, jotta vihollinen ampuu ja minä ammun ja haavoittuminenkin sattui sillä viisiin tuosta niskasta läpi, että vihollinen kerkesi ampuu ennen kuin mies. Ja se tapahtui vielä sille, että mä olin vaihtanut tuon venäläisen automaattikiväärin omaa Ukko Pekkaa. Mutta siinä olikin semmoinen, että se lukko oli hiekkaa tullut. Ja se, kun mä käyn ampumaan, niin se ei toimikaan. Minä olin ampunut sillä aikaisemmin. Sen verran oli kokemusta, että se toimi. Mutta se ei siinä toimitkaan ja se kerkesi ampua se vihollinen minut, kun tuossa Valkeasaaressa piti ottaa meidän takaisin. Ja sitten kun ne paino päälle niin kuin susi kyllä, mutta me otettiin siinä yhdellä kennällä takaisin sitten se vastaisku ja siinä kerkesi ampua sitten se vihollinen, mutta kyllä se vihollinenkin sitten siihen jäi. Meidän pojat tiesi, että missä se oli se ampuja siinä haavoittumisen aikana jollain tavalla vähän menin pökerryksiin kyllä, mutta hyvin pitkään Anttosen Mikko on konekiväärin oikein erikoisasiantuntija. Hän tuntee konekiväärin samoin kuin konekivääripesäkkeitä. Tässä on Mikon tekemä pienoismalli konekivääripesäkkeestä. Tämän mukaan Parikkalan reserviläisjärjestöt entisöivät taisteluhaudassa olevan konekivääripesäkkeen tuonne Likolammin tuntumaan. Tämä on Mikon tekemä pienoismalli konekivääripesäkkeestä. Niin, niitä nyt noitakin konekivääripesäkkeitäkin oli erilaisia mallia kyllä, että ei ole tässä tätä toista puolta, että oli tässä vaan tämmöinen pöydä, jossa oli ne laatikot sitten. Ja miten se nyt tähänkin, jos asetetaan konekiväärin, tähän täytyisi laittaa jotain vielä, että ne patruunalaatikot olisi sitten tasallaan saatavilla. Tasallaan saatavilla, siinä on vähän puutteelliset tuossa nyt
Mutta sitten nehän oli katolisia nuo konekivääripesäkkeet siellä jo sit asemassa. Me ei nähtäisi, jos se olisi katettu, niin sen hyvä, että se katto puuttuu siitä. Havainnollisuuden vuoksi otettu katto pois tuolta pienoismaalista. Ja sitten tästä rajalta kun sotatoimet alkoi, niin sitten meillä oli se Sinkkosenmäen taistelun jälkeen oli sitten tuo Poutalan tykistöpatterin pysäyttäminen samoin sillä osastopetäjällä. Ja siinä olin siis konekivääriryhmän kanssa semmoisena ryhmätaistelijana ja siinä oli sitten venäläinen pitänyt sotaharjoituksia siinä Sinkkosenmäen tuolla puolella, se on maantien varressa ja silloin kaivettu sinne peltoon pesäkkeitä ja me kun siinä noustiin siihen Sinkkosenmäkeen ja siitä saatiin Sinkkosenmäestä lähettiin ja noustiin siihen tien varteen, niin siitä huomattiin, että tuolla on tuommoisia pesäkkeitä ja jäi kiireesti ehtimään venäläiset pesäkkeet. Minä sain ryhmän semmoiseen hyvää konekivääripesäkkeitä tuommoisen, mutta siinä ei ollut mitään taisteluhautaa niin taaksepäin. Sinne piti syöksyä mennä, mutta silloin oli kesäkuu ja pellot oli hyvin kasvaneet heinää täyteen, että sinne pääsi ne hyvin naamioituneet. Ja me jouduttiin sen 5,5 tuuman suorasuuntaustykin eteen, oli 5,5 tuuman tykkiä sen Poutalan tykistöpatterin tykit. Niitä oli siis 5 tykkiä, mitkä oli ajoneuvossa 78 hevosta oli siinä ja siinä tuli semmoinen raatteen tie. Ja kyllä siinä hevoset kärsi paljon, voi hyvä ihme. Siinä jouduttiin sen 5,5 tuuman tyki eteen ja se tuli vaimennettua sitten siinä. Meillä oli semmoinen PST-kivääri samalla siinä mukana ja se oli tuttu mies ja se oli, en kehtoa nimiä sanoa, mutta hän oli vähän sanonut, että hän ei oikein osaa ampua. Oliko se norsupyssy? Niin, ei, kun se oli niitä pitkiä. Just, joo. Miksi sitä nyt nimitetään? Norsupyssy se on vissiin 20 millin päästä kivääri. Eihän se ollut kuin 19 millin muista. No niitä ei ollut, mutta 20 millinen oli se pää, joka juuri rajakomppanioilla oli tämä 20 millinen kalusto. No se on kova ase. Minä sanoin, että kyllä, otan tuohon tänne ja sillä oli jotain 60 patruunaa mukana ja myös siinähän alkoi se hurja kaksintaistelu niin kuin tykin kanssa. Sitten meillä ei ollut ampuma-alaakaan, minä tällä viisiin sukelsin ampuma-alaan niin niittämällä siihen heinän sisään, että ei vihollinen meitä nähnyt, mutta minä sain siihen sen näköyhteyden siihen tykkiin. Matka oli 70 metriä, se mitattiin suunnilleen se taistelun jälkeen. Ja siihen me ammuttiin ne 60 patruunaa kaikki ja 3 kertaa vaihtui suuntaan ja siinä tykin takana. Sitten ei vaihtunut enää, mutta se läpäisi. Joo, tykissä on etupanssari, joka suojaa niin, että kivääriluoti ei, mutta tämä menee läpi. Se meni läpi ja kolme suuntaa, tai ampujaa siihen jäi vainajaksi vihollisesti. Sitten ei vaihtunut enää. Et me saatiin se vaimentanne, että miten tämä nyt ajatellaan. Siinä oli siis koko ryhmä mukana, mutta minä ammun ja sitten vuoroin ampui tämä Anttosen Juho Savipuusta. Jota me 2 ammuttiin. Minulla oli myös siinä muuta tehtäviä aina antaa konekiväärille taas maalia ja niin poispäin. Ja kun milloin sitten aina ammuttiin siihen ja se vaikeni sitten. Ja kukaan ei ollut meistä ammut sillä PST-kiväärillä, mutta eikä tiedetty yhtään, että mitkä ne on ne tähtäimet, mutta eri paikkaa vaan mietin tähtäimet. Viimeksi huomasin, minä olin vielä ampumassa huomasin, että nyt ei tule enää uutta miestä. Joo. No, nämä miehet on kaikki olleet kovissa paikoissa. Mikko antoi sitä täällä mainintakin, että hän on sodan loppuvaiheessa haavoittunut. Miten mahtaa näiden toisten laita olla? Tuliko sattuu siitä? 3 kertaa. 3 kertaa. Ja 33 reikää oli viimeisellä kerralla. No siinä on ollut jo konetuliase. Ei kun se tuli heitin tuli meskipää keskiraskaan heittimään. Joo. Siitäkin selvittiin. Joo. Entäs Leonas? Minähän vissiin ollut niin pahoissa paikoissa. Muutama ja kyllä naarmuja lähellä veti ja muutaman kerran takin hihaa tästä kainalosta oli sauma auki, kun oli luotisuihku leikannut ja suikasta
tästä nappi meni rikki ja sitten täältä oli tullut takaisin täältä taaempaa läpi ulkopuolelle ja päässä koin vaan semmoisen niin kuin vähän jollain patukalla olisi napattu, mutta ei mitään rikkoumaa kuitenkaan, niin mistä verta olisi tullut. Mites tää Mikon haavoittuminen, mihin paikkaan haavoitut? Minä haavoitun jatkosotan lopussa, kun hyökkäysvaihe loppui siellä Kannaksella. Oltiin Käleessä silloin osastopetäjä tai tehtäväksi hyökätä siitä Valkeasaaresta eteenpäin. Me oltiin noin 2 kilometriä vähän yli muusta pataljoonasta, jos muistatte Leo. Ja sitten tuli meitä vastaan tuli vastaisku. Me ei saatu tykistö tulta sinne ja sitten se vastaisku, minä tajusin sen ja minä vielä siinä annoin kaikille koko joukkueen 4 kiväärille käskyn, että nyt kun viemään tuon oman kiväärin luo ja oman puolijoukkueen luo ja sieltä aloitetaan ammuntaan, niin kaikki 4 kivääriä avatkeen tuli yhtä aikaa, kun se vastaisku porukka tuli meidän eteen. Se tuli hyvin lähelle, kuusikossa näkyy ja äänet kuuluu. No nyt kohta on isku meillä. Jotta annetaanpas vähän se siipeä, kun me ei saatu tykistöt tulta ja minulla oli semmoinen käsitys, että me ehkä saadaan myöhemmin siihen. Koska tulejohtue sanoi, että ei täytä, ei ole yhteyttä, kun niillä oli se välimatka liian paljon. Ja kun soiteltiin koko joukkueen konekivääreillä, niin se vastaiskuporukka siirtyi meistä oikealle. Ja sitten se yritti lyödä meidän selän tarkkoon tien poikki. Ja se jättää mottisen käden. Ja sitten petäjä antoi käskyn vetäytyä ja me vetäydyttiin sitten 2 kilometriä sinne toisten komppanioiden tasolle. Olitko sinä 4. komppaniassa oli ollut aina? Oli. No joo, 4. oli meistä niinku vasemmalla muistaakseni. Sieltä päin niinku hyökkäyssuunnasta päin kauttuna. Ilmeisesti. Joo, ja me vetäydyttiin samalle tasolle vanhan Valkeasaaren kirkon kumpareille ja siinä otettiin vasta. Siinä minä sain justiinsa siinä kaksintaistelussa sitten sen vihollisen kanssa. Niin vihollinen kerkesi ampua tuosta niskasta läpi. Se oli ensimmäinen kerta haavoittuminen. Oliko sulla useampia haavoittumisia sitten? Toisen kerran haavoitui jatkosotassa sitten Vitsaaressa. Niin täällä on niitä semmoinen kuin Äyräpään Sillanpääaseman taisteluissa. 22.6. Niin silloin haavoitun siellä Vitsaaressa. Siinä oli sellainen taistelu, että oltiin saaressa. Ja vihollinen pääsi huomaamatta saareen. Meidän kuulovartio Petti, se oli jalkaväkimiehet, oli kuulovartiossa. Ja vihollinen käytti myös silloin semmoista savuverhoa. Ja se laski myötätuuleen savuverhon ja ne tuli savuverhon suojassa saareen ja naapurin poika tulloo sanomaan, se oli Kososen Eino, nykyisin kansakouluopettaja tuntenetta. Simpeleitä? Tai mistä? Ei se simpeleitä ole, se on jossain, joka voi olla eläkkeellä jo. On se jo eläkkeellä. Eino Kosonen, Alavan Kososen poika. Ai jaa, joo. Ja tuli sanomaan, että hei, mistä nyt on vihollinen, tai sanotaan nyt sille kielellä, että nyt on Ryssäsaaressa, meillä on eläihmeellä. Minulla oli saaressa 3 konekivääriä siellä ja ne oli vielä niin hajallaan, kun saari oli ottaa 2 kilometriä pitkä, se oli Vitsaari nimeltään siellä ei minulla ole miehiä nyt, miten sitä, ja me lähdettiin 3 vastaiskuun, mie ja Eino ja 1 Kokelas. Eino sai jalkaansa osuma heti ja sitten me tiedettiin, että siellä on saaren toisella puolella mistä käytiin sinne saarelle, siellä on semmoinen vastaiskureservi, oli 1 luutnantti Kanerva, joka hoiti sitä ja minä sanoin, nyt on lähettävä ottamaan se appuun, että saataisiin pyörittää pois tuo vastaiskuporukka ja tultiinhan me, mutta siinä sitten oli jo kerennyt vastaiskuporukka saada enempi voimaa siihen tukikohtaansa ja taas epäonnistui ja minulta hävisi siinä yhtäkkiä 4 miestä ryhmästä. Ei ne kaatuneet kukkaan, mutta vaan jotain osumia tuli, se tapahtui. Ja siinä tapeltiin niin lähekkäin vihollista, että suuliekki välähteli tuossa, mutta kun se oli savu ja semmoinen sumu, niin sitä ei tiedä kuin lähellä me oikein oltiin.
Ja kerronko minä siinä yhden tapauksen semmoinen mitä nyt sotassakin. Kun se oli tämä Alikersti Härkönen oli yhden kiväärin johtaja, hän on kuollut jo Savikumsalolta, jos se voi tuntiikin joku. Ja hän joutui vaihtamaan asemaa siinä ja hänellä oli konekiväri varsinainen olalla ja siinä oli halkopinoja siinä saaressa. Että nyt hän tuohon halkopinojen viereen saa aseman ja hän kun mennään viemään sitä ja siirtämään niin vihollinen onkin toisella puolella halkopinoja ja Härkönen Tauno hyppäsi pystyyn ja huittasi sillä varsinaisella ja Rössä teki samoin. Tämmöinen kaksintaistelu siinä. Eikä laukaustakaan, mutta... Ei, kun Tauno huusi kyllä surkeasti, että Mikko tulee auksi. Tämä on tosi juttu. Mie sanoin, että nyt on Taunolla. Nyt on Taunolla hätää, mie tunsin Taunon luonteen. No menihän mie, mutta ei minun osannut sanoa, että mie tulen, mutta mie menin. Ja tässä vielä sattui sillä viisiin, kun saatiin ryssäpakeille. Ja kun kauhotaan, että mihin se konekivääri sai, niin Ryssä otti sen Taunon konekivääri, kun se oli parempi ja jätti huonomman meidän. Tämä on tosi juttu. Teette vaihtokaupassa. Teette vaihtokaupassa. Se teki vaihtokaupassa. Kumpanekaan ei kuollut siinä, mutta kyllä Tauno sanoi kyllä anovasti, että Mikko tulee auki. Tuohan liittyy jo hyvin läheisesti tähän nykypäivään. Tätä vaihtoa. Liian molempien edun mukaan. Se sattui molempien. Samalla viisi, kun läpinäukut aikoinaan sieltä riviin. Voisin paljon kertoa tällaisia, että ettei käy kellikään kummallekaan käy pahoin, jos jättäisin oikein nuo veriteot pois. Molempia ilmeisesti sodassa tappuu aika paljon. Minä voisin kertoa vielä pari Joo, no miten pitkään toinen? No niin, tässä nyt varmaan tarinaa riittäisi, ihan mukavaa olisi kuunnellakin, mutta olisi niin kuin vielä tässä ihan lopuksi kiva tietää, että millä tavalla tämä ritari-nimitys on vaikuttanut niin kuin teidän sotan jälkeiseen elämään, jos se on jotenkin vaikuttanut. Minä luulen, että tämä Leo on niin kuin nämä sodan-aikaiset kokemukset hyödyntänyt ammattisotilaana niin verrattain tehokkaastikin. Tänne taas Leolle ensimmäinen puheenvuoro. No joo. En tiedä, onko sen syy tai ansio. Oleellista oli se, että sotaa ennen olin valmistautumassa maanviljelijän ammattiin muun muassa täällä Parikkalan maanmieskoulussa. Sitä varten olin muun muassa anonut lykkäystä varusmiespalveluksen suorituksesta aikanaan ja kulkijoin koulutilalla harjoittelukesän aikana. Tuli saatua sen ajan maanviljelyshommiin tuntumaa, mutta sitten tuo talvisota ja siihen niin kohta sitten liittynyt jatkosota muutti sikäli, että kun sodan jälkeen sain tarjouksen jäädä samaan yksikköön rauhanajan tehtäviin täällä kotipitäjän rajalla, niin katsoin sen siinä tilanteessa käyttökelpoiseksi ratkaisuksi ja niinpä sitten eri tehtävistä toiseen näissä rajajoukoissa palvelus jatkui aina vuoteen 1964 saakka, jolloin lähdin rajajoukoista vähän ennen eläkeikää. Leo on hyvin vaatimaton tässä asiassa. Hän on minun oppi-isäni pitkältä ajalta. Hän on siirtänyt sitä sodan ajan tietoa niin meihin nuorempiin. Kun ilman varsinaista ammattiin kuuluvaa peruskoulutusta, upseerikoulua ja kadettikoulua ei ollut minun kohdallani tilaisuus käydä sen sijaan erilaisia kursseja, joilla katsottiin rauhanajan palvelukseen tarvittavan pätevyyden niin kuin minimirajaksi niin tällaisilla
tällaisilla niin pätevyyksillä sitten jäädessä rauhanajan palvelukseen tietenkin melkein joka tehtävässä niin aina koki, ettei itse ole oikein tehtävänsä mittainen, mutta tietenkin oli tottunut sodan aikana niihin pakkotilanteisiin, joissa piti koettaa selviytyä sillä tapaa kuin kussakin tilanteessa edellytykset näytti olevan, ja niinpä sitten rauhanajan palvelustin niin tuli jollakin tavalla suoritettua ne tehtävät, joihin aina määrättiin. Entä Paavon Joo, minun ei tilanteeseen vaikuttiko millään tavalla? Ei tämä riski vaikuttanut millään tavalla. Entäs yleensä koko sotapalvelus? Oliko sulla niin ammatti jo ja elämäntehtävä jo valittu sitä ennen? Silloin maanviljelijäoikeus pieni tulla ammatti, mutta tultiin tänne rajaa tänne puolelle, niin siis mitä sattui saamaan. Ja niin kun pääsi reservistä pois, niin ja Parikkalan asemaan, kun vaimoni tuli tänne appiukouluksi siitä pojan kanssa. Minä sitten rakennusmestari Luoma kysyi töitä ja sanoi, tule aamun. Minä sanoin minulle se pari päivää aikaa minä vähän hennestä ja järjestelin niin asioita siinä. Niin seuraavan maantaina aloitin töitä Parikkala ratamestarin hommissa. Sitten se rautatiehomman jatkunut milloin milläkin osastolla. Ja niistä tehtävistä jäit sitten eläkkeelle? Niistä jäi eläkkeelle. 13,5 vuotta oli tuolla varasto-osastolla ja nyt tuolla melkein saman verran oli tuolla tällä liikenneosastolla, niin mistä jäi eläkkeelle asemamiehenä. No Mikko jatkoi tehtäviänsä kotitilan hoidossa. Onko tämä muuten sinun siviilielämääsi, sodan jälkeisen elämään vaikuttanut paitsi tietysti tuo pieni rahasumma oli apuna jälleenrakennuksessa, mutta tämä ritariksi nimittäminen, onko sillä mitään merkitystä ollut siviilielämään? Kyllä voisin mainita tuosta sodan loppumisesta ja sitten kotiutumisvaiheen aikana, kun olin täällä Imatralla Immolassa ensimmäinen vartiopäällikkö tuossa Jäppilänniemessä Niemen vartiolla. Ei siinä mitään ohjesääntöjä ollut, se oli omavaltaisesti vaan tuossa tuo pannaan vartiopaikka ja tuo kaivetaan vähän poteroa ja sitten tuo kapteeni Pyykkö ilmoitti, että nämä vakaasti täytetään tässä Immolan rajavartiossa. Olisi tilaisuus jäädä palvelukseen. Silloin nousi vähän niin kuin jollain tavalla semmoinen ajatus päällä, että tässähän voisi olla kyllä vaikka leipäammatti. Ei sitä siellä sota-aikana tarjottiin monta kertaa tehdä sitoumus, niin aina kieltäytyi tekemästä semmoista niin kuin sitoumusta. Siellähän tekivät ajukselit sitoumuksia sota-aikana. Pääsivät vakituiselle palkalle. Meikäläinen oli vaan päivärahapalkalla. Niin silloin 2 päivää kyllä niin oli yksi Luukkonen toinen ja mietittiin, että mitäs jos miehitetään nyt tämä Immolan rajakomppania tässä. Mutta kyllä sitten kun koti oli porona, kun sitä ajatteli, oli vaimo ja 3 lasta ja oli peltojakin kotona, niin sitten tuli päätös, että kyllä minä lähden kotiin. Että se tuli haavattua sitten se sotilasajatus ja se sotilasammatti silleen. Ja sitten olihan siinä sotaväsymyskin. Sekin paino, että on hävitty sotaa. Jollain tavalla vaikutti sekin mielialaa, jos mielialasta puhutaan noin. No nyt tähän hävittyyn sotaan, niin kannattaisi kyllä minusta kiinnittää huomiota sen takia, että sitä sotaa me emme häviä. Niin, mutta silloin oli sellainen. Tunnelma oli, mutta minä korjaan nyt kyllä sen, jotta sitten kyllä myös se heti tiettiin. Mutta meillä ei ollut silloin vielä rauhanehdot tiedossa. Joo, kyllä. Sen takia minä sanon, että oli hävitty sota. Sitten kun tuli 47 rauhanehdot ja sitten nähtiin mikäli oli miehitys, niin että eihän me taistelussa hävitty noin paljon Karjalan maata. Ja korjaan siihen vieläkin, että ei meillä jälkeenpäin semmoinen tunnelma ollut rintamamiehillä, että me hävittiin kaikki, mitä jouttiin Karjalaa luovuttaa. No, tästä päästäänkin nyt sopivasti tuohon seuraavaan. Ajattelin kysyä, että millaista on ollut
ihmisten suhtautuminen eri aikakausina. Sehän heti sotien jälkeen, niin kun se oli rintamamiehille ja aika monella muullakin tämmöinen aika masentava tunne, että on sota hävitty ja lisäksi vielä poliittinen tilanne maassa oli aika kehno, mitä ajatellaan, kun jos ajatellaan veteraanien ja marskiritaarien asemaa, niin millä tavalla se niin kun on eri aikakausina muuttunut tämä ympäristön ja ihmisten suhtautuminen tähän rintamamiehen ja marskiritaariin. Ainakin minulla jäi semmoinen käsitys, että en itse eikä ainakaan edessä kukaan en tavannut juuri siinä aikana, kun palvelin rajalla, niin en henkilökohtaisesti tavannut sellaista, joka olisi rohjennut edessä sanoa, että me hävittiin sotaan. Ja. Eikä myöskään itselläni ollut semmoista käsitystä. Menetys oli suuri kyllä, mutta ettei hävitty. Ja joku sanoi sen taitavammin todetessaan, että se on voittaja, joka saavuttaa sodalle asetetun päämäärän. Ja venäläiset eivät sitä saavuttaneet, mutta suomalaiset saavuttivat. Teillä oli... Ja meillä oli tavoitteena ei enempää kuin itse säilyttää itsenäisyyttä. Määräämään omista asioista. Siihen päämäärään toki päästiin. Se varmasti pitää paikkansa ja kestää arvostelua. Kyllä minä voin mainita, että kyllä sitä sodan jälkeen kuuli sellaista, että Suomen armeija on lyöty, että esimerkiksi ei tästä mitään tule tästä Suomen itsenäisyydestä. Totta kai kuultiin ja kirjoituksissa, lehdissä, mutta ei löytynyt kukaan, kuka olisi edessä suoraan. Silmiin katsoen sanottiin. Ei. Tätä minä tarkoitin, että ne mutta lehtimiehet ja radio ja muut kirjailijat niin toitottivat siellä rivien välissä ja sivussa. Niin kyllä. Tai mahdollisesti takanapäin. Tai sitten selän takana, joo. No, voin tuohon sanoa noin, että olivat tuntemattomia. Siihen aikaan liikkui sodan jälkeen semmoisia akettia. Oliko ne sitten ihan sieltä rajan takkoon vakoilijoita? Ainakin meillä yöpyi parikin kertaa semmoinen epäilyttävä mies, että me jälkeenpäin velimiehen Arvin kanssa yksikin vähän kuulusteltiin ja epäiltiin, että saattaa olla. Ja hän yritti keskustella, kääntää sen keskustelun sellaiseksi häviöksi tämän sodan. Ja että me vielä sanottiin, no kyllähän me aikana tehtiin kaikkea mitä voidaan ja ehkä me tästä selvitään, mutta minun käsityksen mukaan ne oli jotain vakoilijoita tai akettia. Niitä liikkui kyllä sodan jälkeen maaseutulla ja varsinkin tässä rajan pinnassa. Eikö silloin 50-luvulla aika usein kuulu sitä, että mitäs läksitte Suur-Suomea tekemään? Eikö tämä ollut sellainen aikamoinen isku? Kyllä, siitä julkisuudessa paljon puhuu. Ainakin karjalaiset sanoo tuosta pysyneet siellä rajan takana. Niin, joo. Minulla on sanottu monta kertaa. No, minä olen 2 kertaa tullut evakkoon Parikkalan kautta ja minä olen sen kuullut moneen kertaan sen, että miksi läksitte, olisitte jäänyt ryssät sinne toiselle puolelle. No tämä on tietysti ihan toinen juttu, mistä nyt puhutaan siitä, miten karjalaisiin on suhtauduttu kaiken kaikkiaan aika hyvin. Kyllähän meitä on kohdeltu niitä, jotka evakkoon lähdettiin. Minäkin olen sen kokenut, sen evakkoreissun. Mutta se, että tämä itsenäisyyden 75-vuotisjuhla sattuu sellaisen murroskauteen, että on ihan varmasti niin ritarit kuin muutkin voi tyydytyksellä todeta, että se kunnia, mikä veteraaneille ja ritareille kuuluu, niin se on palautettu. Se on tosi ja se on palautettu. Eikö tämmöinen tunnelma ole teille ja se on varmasti miellyttävä. Sitä ei oikein arvaakaan, kuin niin paljon se on palautettu. Miellyttävä asia noiden veteraanien kannalta. Minusta tuntuu, että siihen pitäisi sisällyttää kaikki silloin sen ajan vastuussa olevat aikuissukupolvi ihan vanhuksia myöten, sillä
kaikkia tarvittiin, ja jos ei olisi kotirintama niin hyvin hoitanut kotirintaman asioita, niin ei rintamakaan olisi kestänyt, ja siellä on niin vahvoja näyttöjä tämän maan puolustuksesta kotirintaman osalta, että sitä ei mielestäni ole riittävästi arvostettu. Ei olisi kestänyt asematkaan, jos ei kotirintama olisi kestänyt. Jos ei kotirintaman henki olisi kestänyt. Täältä annettiin kaikki tuki. Näin uskon. Ja siihen sisältyi paljon inhimillisiä piirteitä myöskin niin rintamalla kuin kotirintamalla, joista ei ole paljon puhuttu. Minä voin pienen esimerkin mainita vaikeimmasta tehtävästä, kun oma joukkojen mies hädissään ja peloissaan pyysi rukoilemaan hänen kanssansa. Kuinka suuri osuus sillä oli kotirintaman osalta. Sitä tuskin voidaan mitata. Yhtenä esimerkkinä tämmöinen inhimillinen piirre, joka saattoi tulla esille myöskin rintamalla. Se oli yksi vaikeimpia tehtäviä, mutta yritin senkin hoitaa. Tuo on ihan noin sota-ajan lapsena niin miellyttävää kuulla veteraanin ja marskiritarin suusta, että kotirintaman kestävyyttä myöskin arvostetaan. Ja kun se arvostetaan näin veteraanien taholta, niin se on sitä arvokkaampi tieto kuulla. Mutta se sukupolvi, joka sodassa oli ja sotaan joutui, se oli oppinut lapsista pitäen tekemään kovaa työtä. Esimerkiksi nyt koululaiset kyyditään yhteiskunnan kyydillä. Ja siihen aikaan, kun itse kävin koulua, niin se suoritettiin jalan ja suoritettiin meijerireissu samalla tiellä vieden kermaa meijeriin ja illalla tuotiin kotiin sitten piimälastia kotiin tullessa. Ja vanhin veljeni kävi aosta puimassa aamuyöstä vanhempiensa kanssa ja sitten lähti kouluun vähän nokea pyyhitti naamasta pois. Nämä on niitä vahvoja näyttöjä, tällainen joukko ja sellainen nuoriso, joka sillä tavalla kasvaa aikuisikään, niin se kestää eri tavalla kuin liian helpolla ja liian valmiilla aikuisuuteen päässeet. Eli jos tuo tiivistää, Leoni, onko niin, että mitä vahvempi fysiikka, sen vahvempi henkinen kasvu? No totta kai. Joo. Totta kai. Tuossa oli eräs pappi kirjoitti lehdet, niin luuli tuo elämästään, niin kaikki on oikea paikka hänellä ollut, kun hän meni viemään suruviestiä. Ja 4 lasta oli. Ja 8-vuotinen oli vanhi. Ja sitten 4-vuotinen oli niinku pienen. Ja sanoi, että hänellä on elässä niin vaikea tehtävä tehdä. Hän sen viestin vei. Se äiti teki toukoa maahan ja lapset hoiti toinen toisiaan. Sanoi, se on hyvin, miten Jumala voi rangaista näin kovasta yhtä perhettä. No niin, Mikko haluaa vielä kommentissa lausua. Tuosta täytyy lopetella. No, minä haluaisin tuosta kestämisestä, kansan kestämisestä ja velvollisuuden tunnusta. Kyllä me sotilaat oltiin siihen aikaan parhaassa iässä olevia miehiä, että me kestettiin ja meiltä voi paljon vaatiakin, mutta mennään ajassa taaksepäin ja ajatellaan sitä kotirintamaa ja niitä vaimoja ja lapsia ja vanhuksia, mitä ne kestivät siellä. Niihin ansiosta Suomi kesti hyvin paljon, kesti nämä sotavuodet. Ne viljeli maata, ne tuotti elintarvikkeita, hoitivat lapsia ja hoitivat vanhuksia. Minä voisin mainita yhden semmoisen tapauksen rintamalta. Yksi komentaja kerran vähän moitti meitä ja kävi puhumaan velvollisuuden tunnosta. En kehtaa mainita nimiä, mutta hän moitti sitä aikansa, niin minä pyysin, että herra Eversti, saanko minä puhua, niin antoi puhua, sanoi, olkaa hyvä. Ja minä sanoin, että Eversti sanoi, että meillä on yksi velvollisuus puolustaa tätä maata täällä rintamilla, mutta minä sanoin, että meillä on 2 velvollisuutta, että vielä tukea kotijoukkoja, että miten kotona kestävät. Että jos kotirintama ei kestä, niin meidänkin kestokyky jotenkin henkisesti lamautuu.
Eli minulla oli tällainenkin tapaus. Niin voisin hyvin paljon kertoilla, mutta jos aika loppuu, niin sitä minä sitten tahdon jatkaa. Se on suur ansio Suomen kestämissä. Se oli juuri ne äitit ja vaimot ja lapset siellä kotona, kellä oli lapsia, työikäisiäkin jonkun verran, pienemmätkin jollain tavalla auttaneet. Varsinkin vaimot, niin ne teki erittäin arvokasta työtä ja hoitivat sitä kotirintaa. Ja mitä merkitsee naapuriapu, kun esimerkiksi kotona ei jää muuta kuin 11-vuotias veli ja vuoteessa oleva isä ja naapurinaiset ottavat ja hoitavat koko naapurinsa karjan, kaikki ne pieninen lehminen, lampaineen, possuineen kaikki ne ja hoitavat ne, vievät tuonne evakkoon Keski-Suomeen ja sitten tuovat sieltä pois niin, että mitään ei katoa kysymättä hintaa. Tämä oli malli naapuriavusta. Vieläpä tämän naapurin isännän, siis minun isäni ruumiinkin he hoitivat tänne kotipitään sankarihautaan. Ilman sitä niin ei olisi tästä naapurista, jossa oli 11-vuotias, niin Vesa ainoana talon kotiin jääneenä, kun meitä 4 veljestä lähti sotaan. Mutta eikö tänä päivänä kuitenkin ole tilanne se, että tämä yhteiskunnan arvostus ja nimenomaan meidän nuorison arvostus, niin se on kohdistunut ei vain yksinomaan näihin veteraaneihin ja teihin ritareihin, vaan se on sitten myöskin saanut jo tämä kotirintama niin tunnustuksen. Siellä on ruvettu jo niin kuin arvostamaan sitä työtä, jota todella tässä olette nyt kertoneet, että tehtiin täällä pyyteettömästi. Ja se on minusta, se on ihan yhtä arvokasta kuin aseen kanssa taisteleminen. Se on maanpuolustusta parhaimmillaan. Ihan varsin. Ehkä parhaimpaa jossain mielessä tuota. Näin on. Joo, kyllä se näkyy nuorisossa tietysti, että millaisia eväitä ne on saaneet siellä ja mitä arvoja sitä on viljelty. Ja mehän voidaan olla onnellisia, että eletään vapaassa maassa. Ja niitä arvoja ei voi mitata rahalla. Niitä ei voi mitata rahassa, niin kuin tasavallan presidentti eilispäivänä Tampereen juhlassa mainitsi, että Suomi kuuluu niihin onnellisiin maihin, jotka pitävät huolen kansalaisistaan. Vaikka meillä on tuommoiset työtaistelut ja lakonuhkat, mutta sittenkin niistä on sovittu ja aina sitä kaikista vähäväkisintä yritetty auttaa. Mutta vapaaehtoinen työ ja palvelus toisen hyväksi on mielestäni aina arvokkaampi kuin se, jos velvollisuudesta ja pakosta ja käskystä lain mukaan lähdetään ja tehdään jotain. Siinä mielessä lottien ja kotirintaman työ. Unohtamatta lottia tosiaan, se oli arvokasta työtä. Ja nekin, jotka vapaaehtoisesti. Ja naisjärjestöt, kaikki tuommoiset talkoohengessä tehdyt maataloustyöt ja kaikki nuo, mitä kaupunkilaiset naisetkin tulivat maalle tekemään ja tämmöiset kaikki, ne on niin arvaamattoman suurta ja kiitollisuudella mainittava Suomen kansan hyviä vuodia. No niin, tähän kotirintamalle ritarien suusta annettuun tunnustukseen voidaan hyvin tämä keskustelu lopettaa. Sitä varmasti riittäisi paljonkin tarinaa, mutta minä luulen, että näitä alkaa kohta kasetti olla täynnä ja sitä paitsi taitaa olla noita kyytimiehiäkin odottelemassa. Kiitän meidän kaikkien puolesta ja Parikkalan Lions-klubin puolesta, että olette uhranneet aikaa tämän. Tämä on niin kuin tarkoitus taltioida. Yksi Mannerheim-ristiritareista 5 on Eino Kiiveri. Ja me olemme nyt täällä Punkaharjun kuntoutuslaitoksella jututtamassa Einoa. Tämä juttuhan tehtiin näiden toisten ritariveljien kanssa jo silloin itsenäisyyspäivän aattona, mutta katson parhaaksi, että tämä Einon juttu tullaan tekemään täällä hänen kuntoutuspaikassa. Minkälainen on Einolla terveys tällä hetkellä? Se on aika heikko. No, Eino Kiiveri on nuorin näistä Parikkalan
Joo, näistä Mannerheim-ristiritarista. Mie läksin vapaaehtoisena silloin, kun se sattui siellä se ensimmäinen tapaus siellä Kaukopään tehtaan rannassa, niin siinä minulle tuli mieleen, että jospa miekin jotain auttaisin siellä. Naapuri aloitti vähän niin kuin tulituksen jo ennen kuin varsinaista sotaa. Minä en sitä niin tarkasti muista, mutta se oli jotain 4-5 päivää aikaisemmin, kun se poltti sen ropsivaraston. Se oli 240 000 kuutioa siinä oli ja sitten yksi talo siinä palo samassa. Ja sitten tuli, se oli silloin ennen juhannusta, se oli muistaakseni. Sitten tuli sinne tuo kutsunta ja minä ajattelin niin, että minä lähden kysymään, että joko sinne rupeaa pääsemään mukaan Savonlinnan sotilaspiirissä. Ja. Kun se oli siinä, me olin laita-asioissa, oltiin silloin käymässä. Ja koneenmestari vielä sanoi, että älä lähde höperestämään, että tykin ruuaksi sinne. Että täällä tarvitaan miestä kyllä vielä pitkä aikaa. Mutta kyllä minä sitten läksin ja niin sitä sitten mentiin. Ne laski sinne menemään ja siitähän se alkoi. No siellä rintamalla on siinä sotilaspassissa. Sotilaspassissa siellä lopussa on se kokonainen palvelusaika, mikä on se toiseksi viimeisellä sivulla siinä se. No silloin kun läksit vapaaehtoisena, niin et vielä kovin vanha tainnut olla. No minä olin 18 vanha. 18 vanha, silloin maaliskuussa täytin. No tuliko tämä vakinaisen väki sitten sodan aikana palvelu? Tässä on siinä on ne. Saapunut 10.10.41 ja kotiutettu on 16.11.44. Joo. Mennyt monta vuotta. Vähän 4 vuotta. Miten tämä vakinaisen väen palvelu, miten se meni siellä rintama-olosuhteissa? No se meni sinne. Se meni samassa rytinässä. Samassa kombinassa, joo. Niin, minä olen selaillut Airon toimittamaa matrikkelia, jossa on hyvin lyhyt maininta perusteista näistä Mannerheim-ritarin myöntämisperusteista. Ja Einon kohdalla täällä mainitaan muun muassa, että korporaali Kiiveri on esimerkiksi näin soturina ja taistelijana osallistunut jokaisen hänen joukko-osastonsa lähettämään partioon ja iskuosastoon. Niinpä korporaali Kiiveri on ollut mukana kaikilla Mäntykukkulalle tehdyillä tuhoamisretkillä. Monet näistä ritariveljistä on nyt sitten vapautuneet vähän tarkemminkin näistä tapahtumista kertomaan. Voisitko siellä kertoa jotain tästä Mäntykukkulasta, kun tässä on lainausmerkeille merkattu, että Mäntykukkula. Mitä tämä Mäntykukkula tarkoittaa? Semmoinen juttu niin, että se on vähän epämääräisesti kirjoitettu tuo. Niin. Sitä ei ole, kun sen meidän pataljonan lohkolla oli semmoisia erilaisia kukkuloita. Siinä oli välillä suota niiden asemien välissä. Ja sitten suosilmäkkeitä, oli ihan avosilmäkkeitä. Ja joku kukkula oli sitten, ne oli semmoisia hiekkakukkuloita. Ja niissä oli aina yksi korsu ja sitten 100 metriä oli sitä siinä
Kukkulalla on sitä juoksuhautaa. Ja niitä oli kaikkiaan 5 niitä kukkuloita siinä. Ja lähin kukkula oli noin 40 metrin päässä meidän asemista. Siinä oli korsu ja heidän miehistö oli siinä. Siinä oli niin, että sitä ei ihan jaksanut heittää käsiranaattia ja heittää toisen pesäkkeensä. Että ei sitä käyty kuin yhden kerran aina yhdellä kukkulalla. Joo. Että se on siinä minulta, kun ei ole kysytty mitään. Eikä mie varmaan tiedä, kuka sen on esittänytkään. Samoin kuin ne muutkaan, mitä niin siellä nyt siellä paperissa on tuossa. Eikö ne yleensä yksikön päällikkö niin kuin nämä esitykset aina sitten tehnyt? Niin, minulle ei minä olin silloin sotasairaalassa, kun se esitys on tehty. Se tuli se lääkäri, sotasairaalan lääkäri sanoi niin, että onko täällä semmoinen mies niin, että se on hyväksytty ilmoittanut radiossa. Joo. Tämä on nimitetty mannerheimilistä. Niin. Niin tämä järjestysnumero Eino kohdalla on 140, että sen jälkeen vielä nimitettiin 59 ritaria, kun kokonaismäärä on 190. 191, eli 51 ritaria. Oletko jaksanut näissä ritarien kokoontumistilaisuuksissa olla mukana? En ole nyt käynyt vissiinkään. Siinä on pitkä aika. Ei ole enää jaksanut lähteä. Ne on lyhyviä sitten ja ne on aika raskaita. Niin varmasti joo. Pitkä tilaisuus. Tämähän oli Parikkalassa muutamia vuosia sitten, olitko siinä? No Parikkalassa olin kyllä, silloin minä vielä asun Parikkalassa. Joo. Niin nämä on niin kuin jo tuossa sanotkin aika niukkasanaisia ja sitä on perusteltu sillä, että sota oli vielä kesken ja ei niin kuin kirjallista tietoa näistä kovin mielellään julkaistu, mutta tuleeko sulle mieleen joku semmoinen erikoinen tapahtuma, kun täällä on noin vaan ylimalkaisesti nämä perusteet sanottu, että täällä on muun muassa semmoinen tapahtuma kerrottu lyhyesti, että korporaali Kiiverin rohkeutta ja innostusta kuvaa hyvin se, että hän kerran yksin työvi vihollisen tukikohtaan purki aukon miinakenttään ja tuhosi vartiomiehet ja toi omalle puolelle palatessaan konekivärin sotasaalin. Onko sulla tästä jotain yksityiskohtia mielestä tai kenties jostain muusta tapahtumasta, jota nyt jo uskaltaa voi kertoa? Niin, ne on semmosia juttuja, että kun siellä joutui aina siihen partioporukkaan, niin ne oli semmosia vapaaehtoisia kai. Sinne otettiin vaan vapaaehtoisia. Niin minulle sitten jäi aina se korsusärky vetäminen. Ja se sitten piti mennä eiläpäin niin, että ensimmäisenä purkaa, taikka sitten jossain siinä oli piikkilankaesteet, niin katkoja ne piikkilangat ja sitten kiertää se korsulle ensin sieltä niihin juoksuhaavon päite. Kun sinne mentiin, siellä oli semmoinen tapa meillä, että sinne mentiin tuossa 12 ja 1 välillä lähettiin työllä. Yöllä. Sitten kun ne nukkuvat. Se oli hyvin helppo juttu loppujen lopuksi, kun Kukapa uskalti mennä? kun sen kierti sinne heidän omalle polulle sieltä takkaa ja meni suoraan korsulle ja ei muuta kuin kasapanos ovesta sisään, kun heillä ei ollut muuta kuin semmoinen telttakangas oli ovena.
se roikku siinä, niin se kasapanos, kun se oli iso kasapanos, niin se heilaatti sen oven siitä syrjään ja se kasapanos lenti sisään ja sitten jäljestä kun se räjähti, niin se leksaatti ne hirret ja mitä siinä oli päällä niin levälle ja sitten siihen piti heittää saksalainen fosforikärsägranaatti aina niin, että se syttyi tulee, että sieltä ei varmasti ketään enää lähtenyt liikkeelle. Yhden ainoan kerran tuli yksi mies. Se oli vissiin kepinävartiossa siinä, niin ja kun heitin sen kasapanoksen, niin se samalla hyökkäsi siitä sivusta siihen ja kaatui siihen pitkälleen siihen ja se tuotiin sitten vankinaan. Vankina pois. Minkä kokoinen osasto se yleensä aina kävi näillä tuhoamisretkillä? Oliko siinä kuinka monta? Se riippuu vähän sen aina minkä verran monta sinne saatiin. Niin kuin se oli vapaaehtoisia kerätty. Niin, siinä oli 8–15 miestä. No siellä olet silloin ollut ripsakimmassa kunnossa mies. Tämä Mannerheim risti on myönnetty, olet ollut 21-vuotias, 44 ja 23 olet syntynyt. Niin. Se on mies silloin ripsakimmilla. No silloin ei tullut ajateltua sitä niin, että siinä kuolisi. Se on jotenkin vähän toista kuin nyt sitten, kun on tullut jo ihmiselle, niin kuin sanotaan, jo enemmän järkeä. No kyllä siinä varmasti järkeäkin ja harkintakykyä vaadittiin, jos meinas vielä näillä reissuilla noppinsa niin kuin säilyttää, että ei se varmasti niin järjenpuutetta ollut, mutta... Ei sitä tullut ajateltua silloin, kun lähdettiin aina yöllä, kun niitä 5 reissua minä tein, niin ja 5 eri kohtaa, että onko se nyt viimeinen tai mikä, ei sitä koskaan tullut ajateltua. No se oli perheetön mies silloin? Minä olin silloin vapaa elämä. Täällä on mainittu semmoinen haavoittuminen käsivarteen 29.6. Sulla on nyt 30% invaliditeetti. Onko se tästä haavoittumisesta vai onko muuta? Se on ensimmäinen reissu epäonnistui ja yksi lähti menemään Mipurin miinakenttään ja yksi Kurkijoen mies, se on kuollut kuulemma jo, niin se lähti menemään sivuille minusta. Hänellä oli piikkilankasakset, kun se oli se miinakenttä oli siinä piikkilankojen etupuolella. Se räjähti se miina. Mie en kerinnyt sitä, kun se kun oli lankamiinat, semmoiset ansalangat. Niin mie hiljalleen menin ja viin aina kiväärirassilla noin, että milloin se karahti siihen lankaan. Sen langasta otettiin sitten semmoinen parin metrin pätkä pois, että siitä pääsi sitten menemään. Niin mie en kerinnytkään sitä, kun se oli niin lähellä niitä esteitä, että mie en kerinnyt siihen menemään koko sen langan luokse. Mie kun nousin seisomaan siihen, niin hän lähti menemään sivuihin ja silloin se räjähti. Ja minut oli heittänyt sinne taaksepäin menemään ja
sehän pimeän maailma sillä kertoo. Ja se olikin sitten 3 kuukautta pimeänä. Minä olin sitten. Joo. Joo. Ja siitä on tuo invaliditeetti sitten peräisin tästä tapahtumasta. Ne toivat sitten Viipuriin 13 sotasairaalaan ja oli sanoneet kuulomän sitten, kun molemmat tärykalot repeisivät. Ja etupuolelle hakkas aika paljon pintasirpaletta. Niin ne oli sanoneet, että siitä tuli ikuisesti sokia. Mutta siellä oli tohtori Löfgren oli silmälääkäri siellä Viipurin sotasairaalassa ja se kun 3 kuukautta leikkasi niitä, niin joka toinen viikko olin aina veti leikkauspöydällä ja aina joka toisella viikolla hoitivat muita röykkiä. Ja se kysyi yhtenä päivänä, kun otti sitteet pois silmiltä, että näkyykö mitään. Sitten minä sanoin, että punaista näkyy. Sanoi, tulee näköä. Joo. Silloin ei vielä näkynyt mitään muuta kuin punaista. Ei muuta kuin se semmoinen, kun oli hirmu kirkas valo siinä, niin silloin vähän punaista näkyy. Ja sitten siitä ei ollut kun minä en nyt ihan varmasti muista sitä, olisiko se ollut joku 3 viikkoa, mutta ei sitä ollut kuukauttakaan aikaa, kun sitten minä kävelin jo käytävällä omilla näköä ja se laittoi lomalle sitten toipumislomalle minut ja se rupesi valkenemaan ihan sitten ihan hyvin, että minä näin jo sitten lukkia vähän ja minä kun tulin Viipurin sotasairaalaan lomalta takaisin, niin hän sanoi niin, että mihin se haluat. Kysyi se tohtori Löfgren. Että minä sanoin, sinnehän minä en halua, mistä minä on tullutkin. Joo. Entiseen perusyksikköön. Niin, siihen samaan yksikköön. Se pyöritti vähän päätänsä ja sanoi, no sehän on jokaisen oma asia. Ja niin minä läksin sitten ja minä kun pääsin sinne yksikköön, niin siellä kerättiin porukkoa lähtemään taas partioon sinne. Joo. Minä sanoin, minulla on vähän velkoja maksettavaa siellä, että eiköhän sinne sovi vielä mukaan. Ja pääsinhän minä sinne oikeanlaisiin porukkaan ja taas sinne annettiin kosapanoksia ja fosforkässonaattia saksalaisia minulle leipälaukkuun ja se kävi hyvin, siellä ei yhtään miestä koskenut. Joo, ei haavoittunut. Ei ketään haavoittunut. Siinä tukikohdassa oli semmoinen 150 metriä, olisiko sitä ollut sitä juoksuhautaa, ne vyöritti. Ei siinä ollut kuin yöllä silloin aamuyöstä, kun kaksi vartiomiestä, ne oli kaikki nukkumassa. Ei sieltä tullut ketään pois, kun minä heivasin. Minä vielä lauloin siinä, sitten perrutan vielä niin, että kun viime valssi ja haitari kannella soi.
No niitä tämän vaikean haavoittumisen jälkeen niitä kalavelkoja sitten tuli maksettu useammankin kerran. No ne tuli kyllä maksettu osaltaan. Olisi sitä tietysti voi enemmänkin keritä, mutta kun ei keri, niin ei kerin No, tässä oli noiden toisten ritarien kanssa kyseltiin vähän semmoisia asioita, että miten tämä on tämä ritariksi nimitys, onko sillä ollut mitään niin kuin vaikutusta siviilielämään. Sehän oli siinähän oli pieni rahapalkkiokin liittyi tähän ja tiettävästi silloin sodan jälkeen niin ritarien ja yleensäkin veteraanien arvostus oli melko nollissa, kun valvontakomissio. Kyllä ne vahti. Kyllä ne vahti. Että mitä tahansa ei pystynyt niin kuin haastelemaan sen jälkeen. Ei, eikä oikeastaan halunnutkaan silloin se Se on semmoista niin, että ne on loppujen lopuksi hyvin ikäviä juttuja, että No miten sinä koet nyt tilanteen? Onko tilanne muuttunut nyt sitten, kun aikaa on kulunut ja on nähty, mihinkä on tultu? No, se on semmoinen juttu, että tämä Suomen kohta on aika heikko minun mielestä. Täällä kulkee niin paljon niitä paperittomia ryssiä niin, että sitä ei usko pojat puoletkaan. Niitä on esimerkiksi siinä Parikkalassa on kesäaikana, niin istuu siinä linjavaunuasemalla. Että sinä koet niin kuin jonkunlaisena uhkana tämän vapautumisen, mitä itärajan takana on. Se on hyvin hyvin semmoista epämääräistä tämä itsenäisyys minun mielestä. Mutta oletko pannut merkille, onko maanpuolustushenki maassa nykyisillä nuorilla, niin onko se huonontunut vai onko se vielä yhtä hyvä kuin aikanaan oli? No, minä en ole siitä enempi saanut kokemusta, kun minulla lapsilla on vanhimmalla tyttärellä on poika käynyt armeijan ja sitten keskimmäisellä pojalla on poika käynyt armeijan. Ei ne mitään niistä ole puhuneet. Lopultakin nyt niitä joilla ei maanpuolustushenkeä tänä päivänä olisi, niin niitä on aika vähän. Että kyllä suuri osa Suomen nuorisosta niin on ihan maanpuolustushenkistä niin kuin silloin ennenkin. Että niistä vaan niin tehdään niin kuin vähän liian suuri numero niistä, jotka kieltäytyy. Se voi olla, kun ei ole muuta kun lehissä, minkä on lukenut, niin niitä on niitä kieltäytyviä aika tavalla tuntuu olevan. Joo, niitä on ja tietysti se, että ne tuodaan esille, ne kieltäytyjät, mutta ei niinkään niitä, miten paljon on semmoisia, joilla on maanpuolustushenkeä ja tahtoa vielä tänäkin päivänä. Niin, kyllähän se saattaa olla semmoistakin. Joo. Joka tapauksessa tilannehan nyt on kuitenkin niin muuttunut, että veteraanien ja ritarien ei tarvitse tänä päivänä painaa päätänsä alas. Että kaikki myöntää, nykyiset ihmiset ja nuoret, että oltiin oikealla asialla, oikean asian puolesta siellä. Ja tänä päivänä on maailmantilanne osoittanut, että niin piti tehdä. Niin. Se on vaan minusta ihmettä niin, että mitä varten ne on avanneet tuon rajan noin auki. Kun siellä on kymmeniä kilometriä, ettei ole minkäänlaista vahtia. Joo. Ja yhä vaan harvemmassa on raja. Ja aina harvenee. Joo. Että ne saavat kulkea sieltä, kun ne tietää, että täällä ei tutkita kenenkään paperoita, tuntemattomiltakaan ei kysellä paperoita. Se on sattuma, mikä aina sattuu
joku kiinni ole joutumaan tai omasta halustaan tulee, että siellä on paljon semmoisia, jotka tekee täällä rötökseen ja menneet takaisin sinne. No mitä sinä haluaisit nyt kun tehdään tätä juttua ja videota, niin mitä sinä haluaisit sanoa nyt näille jälkipolville ja nykynuorille, mitä sinä vanhana veteraanina ja Mannerheim ristitytärtenä, niin minkälaisen perinnön sinä haluaisit heille jättää, minkälaisen elämän ohjeen? Se on heidän päätettävä itse. Ei siihen voi toinen antaa sille, vaikka haluaisikin antaa, niin ei ne sitä ota, se pitää tulla omasta itsestään se. Niin, että se on lähettävä itse kustakin. Niin, se on lähettävä itsestään se henki, että haluaako pitää itsenäisenä tämän maan, vai haluaako sitä. Kyllä tultiin Särkisonnan asemalle ja kotiin ja matka jalkasi ja sitten minä suoraan aamusilla kello 5 maissa, kun avasin pirttini tuvan oven ja isä istui sängyn laajalla jo valmeella, vaimoni keitti korviketta. Sanoin, että hyvää huomenta kotiväki. Isä kahtoi ja sitten siinä ei puhuttu mitään vähän aikaa. Minä sanoin, että sota loppu. Isä sanoi, joko se loppu? Minä sanoin, jo loppu. No eikö se enää tarvii mennä? Ei tarvii mennä. Isä pani kädet ristiin ja sanoi, että tulloo mies Turusta, mutta ei tule turpeeseen.